meillä on noin 6-7 uutta peliä tullut valikoimiin. Käydään tässä nopeaa läpi. Ensimmäisenä vuorossa on Monkey Madness. Siinä pääsette kilpailemaan jopa 25 minipelissä. Räjäytelkää ilmapalloja, väistelkää esteitä, kiipeilkää lianeissa ja testatkaa rytmitoja bongorummuilla. Sitten Party Ship vie teidät keskelle kaoottista meriseikkailua. Taistelkaa haita vastaan, päihittäkää merirosvot ja yrittäkää selvitä hengissä yhdessä. Tässä yhteistyö ratkaisee. I'm Assault on vauhdikas arcade-räiskintä, jossa pitää väistellä, ampua ja liikkua ihan non-stop. Yhdistäkää voimat ja taistelkaa vihollislaumoja vastaan viimeiseen bossitaisteluun asti. Sitten kadonnut Atlantis odottaa löytäjiään. Ratkokaa pulmia, suorittakaa haasteita ja tehkää yhteistyötä, jotta onnistutte nostamaan legendaarisen kaupungin takaisin syvyyksistä. Maailma on muuttunut ja teidän tehtävänä on murtautua vedenalaiseen holviin. Ratkokaa värikoodeja, taistelkaa vihollisia vastaan ja paetkaa yhdessä. Tässä pelissä ei yksin pärjää. Alice on jäänyt loukkuun ilmaahan ja nyt teidän tehtävä on pelastaa hänet. Ratkokaa mysteerejä, selvittäkää pulmia ja yrittäkää päästä ulos ennen kuin aika loppuu. School of Magicissa pääsette oikeiksi velhoiksi. You're a wizard, Harry. Heitelkää tulipalloja, ratkaiskaa taikapulmia ja opetelkaa loitsuja matkalla kohti lohikäärmen bossia. Miltä kuulostaisi pakohuoneessa teillä on supervoimat? Käyttäkää kykyjänne pelastaakseni maailman, mutta muistakaa, että vain hyvä yhteistyö vie voittaa. Ja siinä oli meidän uudet pelit. Mikä näistä lähtisi ekan testiin?